年秋天，来自台湾黑熊故乡的学生们，到了充满森林气息的芬兰，开启了长照志工探险之旅。由12人组成的团队，在8个月间与7间机构合作，主办了16场活动，服务累积超过200人次。2018年初，森林里的黑熊 Black Bear Metsässä 正式成立。我们期待分享台湾之美，为芬兰长者带来温暖，也愿有天能将更好的长照服务模式带回台湾。After you organize the dumpling workshop is that they really enjoyed learning the new skill. None of them they knew how to use the chopsticks. Yeah. And then they're always interested of getting to know to people from other places and also getting to know to young people. 台湾1, Suomi 1, 2, On ollut semmoisia jäänmurtajia, icebreakers täällä meidän yhteisössä, että vaikka meitä jännittää ja me ei aina hymyillä kun tullaan ovesta sisään, niin te tulette ja murratte jäät ja sydämet sulatatte, niin sitten hymyillään ja tunnelma on paljon parempi. Teitä odotetaan tänne ja kysytään mitä kuuluu ja koska he taas tulee ja semmosia sen jälkeenkin kun täällä on käyty siis Porinapirtillä tai Havurastissa tai siellä meidän hoivayksikössä, niin se on jännä, että se hyvä jää mieleen myös. Jäde-toimintakeskus tekee työtä ikääntyvien maahanmuuttajien kanssa ja yksi meidän ryhmistä on kiinankielinen keskusteluryhmä. Taiwanilaiset vapaaehtoiset on pystynyt havainnoimaan ja kuulemaan sieltä ryhmästä tärkeitä asioita, mitä me ei välttämättä muuten olisi vaan tavallisten tulkkien välityksellä pystytty. Näin saadaan siihen monikulttuurisuuteen sitä hyvää. Siitä on liian paljon sitä negatiivista ehkä tuotu välillä mediassakin. Myös muissa palvelukeskuksissa, ehkä Suomessa, niin osattaisiin hyödyntää nuoria maahanmuuttajataustaisia, että miten paljon sitä hyvää ja iloa, semmoista luontaista kohtaamista tulee niin kuin teidän myötä. Joo, kiitos.